Moi! Tänään on perjantai. Jee! Avel töissä. Mun on pakko näyttää teille tämän maailman ihanin muki. Tässä on mun tyttö puolen vuoden ikäisenä, eli tästä on jo melkein 5 vuotta aikaa. Mut mä oon vielä duunissa täällä ja iltapäivällä me lähdetään mun duuniporukan kanssa Talmaan kiipeilemään. Jes, perjantaita on kyllä ihan huikeeta. Meitsi elää perjantaita ja viikonloppuun varten. Oh, ihanaa. Saa vihdoin vaan niin kuin olla ja levätä. Meitsi dikkaa. Petsi lähtee rataa kierrelty. Mulla jäi nelonen käymättä, kun toi rata viskas jostakin mystisyystä pihalle sieltä. Niin. Mutta kävin sitten uudestaan vielä kakkosta. Nyt me mennään vielä jonnekin hirveään tiukumäkeen.
Itse hyvää viiniä. Niin, on ihan sairaan hyvää viiniä. Onko siinä minkä näkökulmaa? Oliko se niinku matkarataa? Kotona vihdoin ja viimein, ainakin melkein. Kello on kohta 9:30. Ja huomenna pitäisi lähteä aikuistubettajien kesäpiknikille. Ja meitä painelee nyt suihkuun ja nukkumaan, niin jatketaanpa seuraavan videon parissa. Muistakaahan tykkäillä ja kommentoida ja tilata kanavaa ja sitä rataa. Moikka!